Rinle. Tästä voi tulla Slate and Chance. Tostakin voi tulla Slate and Chance, mutta tästä tulee ihan varmasti. Joo. Sitten ne on niinku sillä tavalla... Mikä tää on? Mä menen kohta ihan sekaisin, mä en voi kiinni kiinni, kun mä olen kohta ihan siksi. Niin. Ja Mikka sanoi, että näin siitä rupeaa. Toi on yksi se ystäsiitti tossa. Toi matalainen. Joo, vähän pörsemmän näköinen. Ja on tulossa pehmeä turkki. Että toi on tommonen pehmovilla tuolla, että tää tyttö, niin on siinä pehmeä näköinen toi. Joo. Taas sitten...